No niin, morjesta. Mä oon Urbex Arttu ja tää on mun ensimmäinen video, kun mä tälleen selostan tätä. Kun lähden tutkimaan näitä hylättyjä paikkoja. Ei muuta kuin lähdetään katsomaan. Yes. Ei muuta kuin aloitetaan tästä ensimmäisestä pienestä mökistä, joka on tässä tien varressa. Tämä on oikeastaan tosi syrjäinen paikka Päijänteen eteläpuolella ja selvästi ihan törkeen vanha tila. Joo, katsotaan, onko tällä puolella ovea. On, juu. Ja joku vähän purokin solisee. Varmaan lamppu laittaa. Mä luulen, että tuolla sen verta pimeetä. No hyttysiä sieltä tulee ainakin. Pistetään vähän valoakin tosta. Siinä on vähän heinäseipäitä ja joo. Tiedän mikä. Mikä mökki tää sitten on ollut? Onks tässä piippu? On joo tuolla. Onks tää sitten sauna ollut? Tän näköinen. On niinku kyllä tosi vanha. Tossa on jotain tervaa ilmeisesti ollut tossa pytys, kun näyttää tommoselta mustalta. Mikäs toi on ollut? Joo. Pistetään ovet takas säppiin ja no sit ei nyt taida saada, se on niin huonossa kuosissa. Mennään täältä kautta. Siellä on puroja. Aika umpeen kasvanut. Oi joo, tää jo. Siinä on toinen ovi. Päästäänkö me täältä läpitte? Päästä. Semmonen. Ei muuta kuin jatketaan sitten matkaa. Tulee tämmönen tosi upea vanha navetta ja olikohan tuossa 1902
kiveen hakattuna. Joo, mä käyn zoomaa sit vähän lähempää. Kierretään täältä kautta aikaa ja täällä oli muutama tommonen hirsirakennuskin romahtanut, niin käydään kattoo, että mitä niissä on. Tää oikeastaan täällä on tosi montakin semmoista. Mut katsotaan nyt tossa pari eka. Enkä tiedä, että onko täällä päärakennusta enää jäljellä. Epäilen. Äkkiseltä on nähnyt ainakaan. Täytyy varoa, että onko täällä kaivoja, kun niitä voi olla. Papanaa täällä on ainakin tuommoista isoa aika. Nyt on jälki. Joo, tommonen. Tommonen ois. Siellä ei paljon oo jäljellä. Harmi, että on päästetty näin huonoksi. Upea ollut. On varmaan peltona ollut tää koivikko joskus. Siinä on toinen. Joo. Tuo alempana oli puron lähellä tuolla niin semmoista vanhaa kivimuuria. Pitäisköhän se käydä vielä kattoon, niin jäis sekin videolla. Ennen kuin mennään kattoo navettaa ja on siellä muutakin rakennuksia sitten. No toshan sit näkyy joo. Tommonen. Ja sit kiertelin tuo aika monessa muussakin paikkaa. Tuolla on vissiin vielä yksi lato on. Sekin on romahtanut, mutta pitäisikö meidän käydä sekin kattoo. Tästä tulee aika pitkä video kyllä nyt, mutta ei siellä ole useampikin ollut. Vitsi, että täällä on monta ollut. Tää on ollut kyllä tosi iso tila. Joo, mutta en mä taida lähteä. Pitäisikö se? Se varmaan mitään hienoa on, mutta nyt kun lähettiin, niin käy. Joo, toskihan menee muuten luonnonkivimuuriin. Joo, semmonen. Siinä on toinen vielä ja kolmaskin näkyy siellä. Jes. Mennään
sikana takaspäin. Mulla on vielä 3 paikkaa, mitä mä tänään meinasin käydä kattoon. Mulla on aika pitkä päivä. Joo, se pelto on varmaan ollut tälläkin puolella tietä sitten. Tuo näkyy kans. Mä tiedän näettekö te, mutta ainakin yksi ulkorakennus. Sitten käydä katsoa tuolle yli sen reitti tosta. Joo, melko järeet puutakin jo kasvanut tässä. Että tää on kyllä tosi vanha tila, mutta hyvä, että on tuo peltikatto tossa, niin säilyy vielä pitkään. Tuolta lähti joku kimalainen tai joku. Taida mennä siitä ollenkaan sitten. En tiedä, onko niitä pesäsiä. Ai niin, kun se on tosti jo, se on jo romahtanutkin tohon. Ei vitsi, että on upea. Joo. Nämä puut kannattaisi ainakin tästä viereltä kaataa poikki, ettei rupee lahottaa tuota. Yläosaan, kun se on puusta. Katsellaan, että häiritsee, kun mä en sit kaivoa nähnyt. Joo, tää jossain kaivo. Tai useampikin voi olla. Et kiva tippuu sinne. Tää nyt papana läjii aika reilusti. Ei siellä ole mitään. Jotain vanhaa roskaa vaan.
melkoiset kinokset vielä tässä pohjoispuolella. Siellä on joku jäähdytyskoneistolappu hankkia. Jaha, katsotaanko me tää? Eka tää ulkorakennus. Siellä on vastas hirveä kasa puuta jo ja avata sit ove. Vanhoja rekiäkös nää on ja ui vitsi mitkä tommoset kärryt. Sitten tällaista vanhaa. Mitä noi reijät? Onko siihen ammuttu vai mitä? Säästetty lapio kahvakin ja siinä on jotkut hevosvaljatkos noin. Sitten tommonen oikein vanha katkasia. Siinä on käymälä. Oi, mitäs purnukoit tossa? Vitsi, nää on hienoja nää vanhat peltiset öljytonkat. Oikein iso naula siin. Siellä on noit kynsiä tosta niittokoneen. Oi, toi on aika hasardikohta jo tossa. No, siihen ei pare koske. Tommonen kone ja... Eipä siinä sitten paljon muuta. Taas onks täällä mitään. Jossain tää on niinku korkeammalle. Täällähän se yleensä ne päärakennukset on ollut aina silleen korkealle kohdille, ettei niitä mihinkään monttu oo tehty. Tossa on ollut tommonen vanha hieno aita vai mikähän systeemi tässä on. No niin onkin. Sehän jatkuu tonne. Ihan sikavanha tommonen hieno aita. En tiedä, käydään siellä vähän myöhemmin. Joo, siis tosi järeitä. Toikin koivu tossa kasvanut, niin...
tai kanto enää. Katsotaan, onko tää auki. Toivottavasti tää kestää kävellä tää yli, niin se rupes vähän kyllä jännittää. Joo. Katto on mennyt mäsäksi. Tuolla on aika pehmeä kohta tossa. Sillä aika varovasti kyllä mentävä. Täällä yksin kumminkin. Niin. Tän näköinen. Mikähän toi on ollut? Tuossa on noita luukkujakin. No niin, jatketaan taas. Meni tosta toi nauhoituksen 10-minuuttinen täyteen ja unohin katsoa sitten, ettei sen enää nauhoita. Piti tulla tosta uudelleen jatkaa, kun mä olin jo kerennyt tonne alas. Joo. Katsotaan, että jos päästään tuonne alakertaan kattoon. Ui, mikä se? Ei, tai mä tää vähän upotti. Mikäs täällä? Täällä on kivimuuri ja tommonen. Niin on tot samaa vissi aitatolppa. Mitä pystys. Sit lähtee tommonen teräsputki. Menee tot kivimuurin päällä. Vähän matkaa tohon. En tiedä.
Mikä se on? No, siinä on joku monttu. Se on vielä jääski. Joo. Semmonen. Katsotaan jos vielä tästä päästäis tuo alakerta kattoo. On jykevät seinät. Joo, tässä betonikattokin. Ja täällä on sitten tää puoli, missä on ollut lehmät. Niin ja noin katossa, niin noin reijät, niin niistähän tossakin vähän heinää niin kuin näkyy, että siitä on, niin ne on tiputeltu sieltä sitten tähän alas ja jaettu sitten. Tossa on vähän lattia kupru. Onks tää se tila, mistä mä tulin? Joo. Tuolla onkin niin pimeätä, että pitäisi melkein lamppu olla. Täällä on jotain karsinoita kanssa. Tuommoinen kaukalo. Joo, kyllä pitäisi fikkari olla itselle. Se ehkä tässä näy, mutta tämä on aika pimeet on. On se mulla jossain. Mä nyt kaivas sitä. Onks tuo mitään? Ei. Tuolla olisi vielä yksi tila. Katsotaan jos. Mennään se vielä kattoon.
Siinä vähän betonilattia narksahti. Ei, kyllä mä luulen, että tää rupeaa tässä olemaan. Ellei ne jotkut ulkorakennukset vielä käydä katsomassa. Joo. No mutta ei kai siinä. Mä pysäytän tähän ja käyn kattoon, niin että onko tuo vielä muuta vai siirrytäänkö seuraavaan paikkaan, mutta kiitos katsomisesta ja joo, eipä siinä muuta. Moro!